Hyvää huomenta, tuttuun tapaan täältä aamukahvin ääreltä. Tänään on ihana aurinkoinen aamu, heti kun avasi tälle kaihtimet, niin pilkisti aurinko tuolta ikkunasta. Ja tänään on myös ystävänpäivä, eli mikä sen parempi päivä olisikaan sit kuvata videoa. Mä tässä aamupalan ohessa odottelen, että mun pikkusisko tulee tänne, niin me aloitetaan hänen kanssaan tää ystävänpäivä yhdessä tänään. Kattokaa nyt. Ihan aurinko siellä. Mä oon ostanut tämmösiä ystävänpäivä sydänsuklaita. Nyt mä ajattelin tehdä niin, että mä piilotan näistä muutaman tänne mun kämppään. Ja sitten mun pikkusisko saa etsiä näitä. Mä piilotan 3 ja jokaisesta, minkä Olivia löytää, niin se saa esittää mulle yhden toivomuksen, mikä tänään toteutetaan. Ja nyt mä kuvaan videolle, että mihin mä nää piilotan, jos mä unohdan niitä, että mihin mä oon ne laittanut. Ekan mä laitan tonne kynttilän alle. Saakohan sen laitettua sinne? Joo, hyvä piilo. Pitää ehkä vähän tehdä näin, niin se näkyy sieltä. Seuraavan mä laitan mun tänne patakintaaseen. Ja viimeinen tulee tänne eteiseen mun avainkippo. Olivia on saapunut. Hyvää ystävänpäivää. No niin, haluatko sä kuulla sun ensimmäisen tehtävän? Joo. Tässä on tämmösiä sydänsuklaita ja mä oon piilottanut 3 tämmöstä tänne kämppään. Ja jokaisen, minkä sä löydät, niin jokainen tarkoittaa yhtä toivomusta, mikä tänään toteutetaan. Eli niitä on 3 ja jos sä löydät kaikki 3, niin sä saat 3 toivomusta. Okei. Okay. Makkarin puolelle ei. Olivia oli äsken ihan sairaan ovela. Ihana. Me mentiin kauppaan, ettiin äitille kukkia. Ja sitten me valittiin ne, mutta mikä juttu olikin? Ne oli Karolle. Ne olikin mulle tarkoitettu. Mä olin pakko antaa ne siinä vaiheessa, koska siellä kun suunnitteli tai hitsi kukkaruukkoa, niin mä olin nyt taas. Niin kun mä ajattelin, että ostetaan äitille maljakko niille kukille. Mutta sitten Olivia oli pakko antaa ne mulle. Olivian seuraava toive oli Lindexillä tämmönen yksi paita, niin me tultiin sovittamaan sitä. Sä voit pukea sen päälle, niin näytä se sitten meille. Aika kiva. Me ollaan tässä Koskikeskuksessa, niin me saatiin äsken myös tämmöset Polaroid-kuvat. Siinä oli semmonen nainen työntekijä ottamassa näitä, niin me otettiin molemmille omat. Wow, hieno. Se on tämmönen niinku tunikamallinen. Hieno. Onko se hieno? Kotona ollaan ja seuraavaksi me näytetään Olivian kanssa, että mitä me ostettiin kaupungilta. Haluatko sä esitellä ensin? Joo. Joo. Mä tänne karkki ostin. Ystävänpäivän lahjaksi. Tällöin tunikan, missä on sieltä röyhelöt. Röyhelöt. Mm. Sitten me ostettiin tämmöset arvaa kuka kortit, eli siis periaatteessa arvaa kuka peli, mutta vaan korteilla. Ajateltiin testaa sitä. Sitten me ostettiin minä sen Lidlistä donitseja. Oltiin menossa Arnoldsiin, mutta siellä oli niin paljon jonoa ja toki se on myös paljon hintavampi, niin sitten me päädyttiin tommosiin. Ja sitten mä ostin kylläkin noihin donitseihin, Olpa ei ehkä tiedä tätä, niin tämmösiä koristeita. Ja sitten saadaan tämmöset ystävänpäivädonitsit. Joo, sitten mä karkkiostin tältä kukkulat. Mä sain Olivialta tulppaaneja ja sitten mä ostin vielä itse. Tämmöset tulppaanit siis. Ihanat Olppa juksutti mua ihan huolella näitten tulppaanien kanssa. Mutta oikein kiva. Ystävänpäivän väreissä. Ja sit mä ostin tämmöset pari kynttilää. Tämmönen vähän violetimpi ja sitten vaaleampana. Ne näyttää, no on niissä vähän ero. Kamerassa näyttää aika samalta. Nyt mä laitan mun ystävänpäiväkukat maljakoihin ja mä kerron teille, tiesittekö, että
tulppaanien kanssa laitetaan kylmää vettä ja sitten sinne veteen pitää tiputtaa 5 sentin kolikko, niin ne tulppaanit pysyy elossa pidempään. Tai siis nikkeli ilmeisesti pitää bakteerit loitolla, niin sitten nämä kukat pääsee kasvamaan paremmin. Ja on kerran kokeilu ja oikeasti toimii, joten sama homma uudestaan. Täällä olisi ollut nyt herkkopöytä. Kato. Hello, hello täältä autonratista. Meidän äiti, kun se pääsi töistä, niin se nappasi mut ja Olivia mukaan tosta mun luota. Mä olin tässä äitillä hetken. Syötiin ja vaihdettiin ystävänpäivän lahjat ja kuulumisia. Ja nyt mä sain auton lainaan ja menen treeneihin. Mulla tosiaan on siis silmälasit, heijastuu pahassusti. Ja välillä on aina semmosia päiviä, että niin kun näkee ilman silmälasia ihan jees. Mutta tänään on taas ollut semmoinen päivä, että mä en ole nähnyt mitään. Mun silmät on ollut ihan super väsyneet ja mä oon joutunut siristelemään koko päivän. Ja oli pakko myös napata lasit mukaan, jotta vähän säästyttäisi vaikka päänsäryltä ainakin. Mä just pari päivää sitten mietin, että mä en ole koskaan vielä autolla ajaessa joutunut väistämään pelastusajoneuvoa tai hälytysajoneuvoa. Niin nyt äsken väistin poliisia ja yllättävää kyllä, että ei tullut edes semmoista paniikkia, kun näkyi vilkut tuossa taustapeilissä, että pysäyttääkö ne nyt mua, mutta joo, no niin, mutta nyt mä oon täällä hallilla ja seuraavaksi vuorossa treenit. Ihanaa, kun olitte mukana mun ystävänpäivän puuhissa. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!